Hello! Arvatkaas missä ollaan? Nyt ollaan autopesussa. Todella jännittävää. Uhuu. Siitä hinkataan puhtaaksi tämä auto. Harjat pyörii vaan ja kunnon tärinä kuuluu. Tää on todella jännittävää, tai ekoilla kerroillahan tää oli ihan mielettömän jännittävää, mutta eihän tää enää niin kummosta oo, kun niin monta kertaa on käyty pesetyttämässä täällä autoja. Enpä kerro tästä paikasta, missä tää on pesty, tai missä tätä pestään tätä autoa nyt ja missä aina käy pesetyttämässä, kun silloinhan vasta siitä on kerrottava, kunhan se maksaa mulle mainostamisesta palkkiota. Tämmöstä tää on. Kunnon tärinä taas. On kyllä aika massiiviset harjat, täytyy sanoa. Nyt ei parane ikkunaa aukasta. Parane ikkunaa aukoa, kun tossa kohdalla olla. Joo, no mitäs se nyt pysähty? No kyllä se pyörii vielä, vaikka se... No niin, kyllä se jatkuu. Ei se tiltannut sentään tuo kone. Niinkin kävi kerran, että koko pesun kone tilttas, kun olin täällä. Mutta näin siis tänään torstaina täällä pesussa.